Friday. Oi vai, oi Gewalt. Kiitos, kun tavoitteet.
Ei tarvitse sattua ketään. No, ei resta. Tapataan. Tuossa on yksi takana. No, joo. Ei. Otetaan tommos. Tässä on minun siellä. Huole pitu paska. Tää on tällä. Tää on just se, mikä tota oli siinä videossa tai taktiikka. Kyllä se meni. Oppari.